Tervakosken puuhamaa toimi Tervakosken urheiluautoilijoiden järjestämän Black Rocket Rallyn kilpailukeskuksena. Kyseessä oli F-rallisarjan kauden toiseksi viimeinen osakilpailu, johon Rally Baronin tiimin kuljettajat Tero Salminen ja Jonni Ruottunen starttasivat oman luokkansa kärkipaikalta. Kummallakin kuljettajalla oli jo tässä vaiheessa mahdollisuus varmistaa mestaruus. Terolle Black Rocket Rally oli liki kotikisa, joka totta kai toi oman mausteensa päivän kilpailuun. Ihan hyvissä tunnelmissa, että auto on kovasti käyty läpi ja muutama rallikin alle testattu ja kaikki tuntuisi toimiva. Että nyt olisi tietysti tämä vaikein kilpailu, tämä melkein kotikilpailu, niin niissä aina yleensä tuppaa tapahtuu kaikkea ylimääräistä, mutta yritetään nyt ajaa järkevästi, että pysyttäisiin ladulla ja saataisiin hyvä tulos, niin saataisiin varmistettua toinen mestaruus tämän. Jonnilla puolestaan riitti kiirettä auton kanssa, sillä sarjatauon aikana kaatunut auto piti parsia kokoon ennen sarjakisa. No, koitetaan nyt lujaa ja että ihan hyvä mieli on kyllä tänään. Eikä se flunssa nyt iskenytkään sieltä. Että kyllä kaikki me tehdään, että kopalainen taakse jää. Mutta koitetaan nyt pyörillään pysyä tänään. Ei tulisi niin kauheita hommaa se taas viimeiseen kisaan. Kilpailu alkoi Teron osalta jälleen loistavasti. Aamuleikin kaikille erikoiskokeille syntyi pohja-aika, vaikkakin tuore Volvo-kuski Petteri Salminen pysyi hyvin kannalla. BMW-kuljettajista Joni Hiipakka ajoi hyvin kärjen tuntumaan kisan avauksessa. Valitettavasti tekniikka petti jo toisella erikoiskokeella ja hyvin alkanut kisa jäi kesken. Tauolle loppilaiskuski Salminen saapui 9 sekunnin johdossa ennen Petteri Salmista. A-junioreiden puolella Jonnin kilpailu alkoi myös mallikkaasti. Kahden ensimmäisen pätkän pohja-aikojen perään kolmosen ja nelosen pohjat menivät Teemu Kuusisen ja Kärri Mäkisen nimiin. Kaikista huolimatta tauolle tultaessa Jonni johti kisaa reilun 3 sekunnin marginaalilla. Hyvin on mennyt. Aika nopeita teitä, että melkein 130 keskinopeus, että aika lailla täyttä saa mennä, että vähän ollaan eroa saatu aikaan, että hyvä lähtee noille kahdelle viimeiselle, että vähän tutumpia teitäkin. Ei sitä voi varmistella, että sit voi olla, että toiset menee ohi. Joo, ihan hyvin mennään. Kuusinen vaan tulee sillä murokupilla aika lujaa siellä. Sillä ei ole varmaan jarruja siinä autossa tänään, eikä muuta kuin vitosvaihde. Koitetaan sille vielä pistää kahdella viimeisellä vähän kampoihin. Tauon jälkeen reitti suuntasi Lopelle, jossa ajettiin Terolle entuudestaan tutut järven taustan ja Hirvijärven erikoiskokeet. Salmisten välinen ero kaventui hieman 5. erikoiskokeella Petteri Salmisen ajaessa pohjaajan. Viimeiselle pätkälle Tero latasi kuitenkin ylivoimaiset pohjat, eikä kisan voittajasta jäänyt näin epäselvyyttä. Lopulta voitto irtosi 22,2 sekunnin erolla ennen Petteri Salmista. Samalla Tero kerran Pasi Törmän varmisti toistamiseen F-rallisarjan mestaruuden yleisessä luokassa. Samanlaiset olivat sävelet myös A-junioreissa tauon jälkeen. Netbaron kylkinen Volvo Jonnin käskemänä kiisi pohja-aikojen myöntä 7,9 sekunnin voittoon. Erityisesti Jonni oli tyytyväinen, kun taso kisan aikana ei heilahtanut. Paikan päällä
Ruottunen ei vielä tiennyt mestaruuden varmistumisesta, vaan sai myöhemmin illalla puhelun, jossa hänelle asia kävi ilmi. Näin ollen tiimin kausi F-rallisarjassa osoittautui täyden kympin suoritukseksi. Jännitystä tiimin osalta riittää vielä kauden lopussa, kun Jesse Turusella on hyvä mahdollisuus varmistaa SM4-luokan Suomen mestaruus. Eipä siis paketoida vielä kautta, vaan annetaan juhlien vielä odottaa. Ja toinen T6-vuosien autoliitto Mikko Koski, Jukka Kivelä, Uuraisten urheiluautoilijat, Toyota Scarlett.